Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinkaisu tehdään drinkki nimeltä Sicilian Morning. Tässä on sellainen drinkki, jonka syksyllä, tai siinä saattaa olla syksyllä, viime syksynä, kävin tuolla Tampereen tiimassa. Siellä semmoinen kamppari-ilta ja siellä semmoinen erittäin hieno mies Andy C. Mä kutsun sitä kamppari-jäväksi. Hän teki sitten tämmöisiä kamppari-pohjaisia hörppyjä. Niitä tuli sitten aika paljon maisteltua. Mulla jopa on se cocktailmenu vielä tässä hollilla. Ja tässä oli tämä kolahti niin kuin todella lujaa ja todella positiivisesti. Mä jopa töissäkin sitten tein ja pihkalla veljekselle Niklas ja Markus, niin respektiä. Tää on hyvä. Tässä on myös pikkasen nyt enemmän raaka-ainetta, ravistettu juoma, mutta lopussa kiitos seisoo. Katsotaan vähän, mitä tähän tulee. Eli Campari, 25-pinnainen tämmöinen maustekatkero Italiasta, Milanosta. Sitten Avernaa, 29-pinnainen yrttilikööri, huomattavasti makeempi kuin mitä vastaavat, tai tämän sukulaiset. Espressoa, mulla on tässä nyt jäähdytettynä kylmään, sekä vaniljasiirappia. Ihan tämmöinen kaupankaan ei tarvitse itse keitellä, jos ei halua. Sitten vähän eteerisiä öljyjä lyödään pinnalle, niin kruunataan tämä herkullisuus. Ei mitään, ruvetaan saman tien hommiin. 2 settiä kamppaaria. Avernaa 3 senttiä. Tää on näissä sokerisissa. Noni. Kuulee möhkäle muuta. Plus on tää pullakin aika iso. Noin. Tätä siis 3. 1 shotti espressoa. Mä nyt käytän 3 senttiä, se on semmonen aika hyvä. Sekä 1 senttilitra vaniljasiirappia. Tässäkin olisi voinut laittaa vaniljasiirapin ensimmäisenä, sitten tavallaan huuhtelee näillä muilla aineilla. Sitten ravistellaan. Otetaan minun cocktaillasi. Tää on mulla nyt jääkaapissa. Ja tuplasiivilöitä. Ja lopuksi otan appelsiinista vähän eteerisiä öljyjä juoman pinnalle. Ohut siivun, ei se mitään. Ei kuitenkaan käytetä kuorta enää lasissa. Ja siitä 1 Sicilian Morning. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Näin on semmoisessa kahvipohjaisessa juomissa kiva, kun tulee tämmöiset kivatkin, kahvi vaahtoutuu, tulee kivat kerrokset. Kuvaa varten mä toinen, sitten käytän kuplasia, saadaan se tilavuus vielä paremmin esille, mutta ei se mitään. Erittäin raikas tuoksu, tuli nyt se espresso ja appelsiinikuori. Ihan pimeänkoa. Tulee mausteisuutta. Hyvin, hyvin kahvinen.
makeutta. Ja sit jälkimaussa se kamppailin katkeva. This is the shit. Hei, kiitoksia. Amici, sì.